Suomihan on pieni kansa. Meitä on vain hieman päälle 5 miljoonaa. Suurten kansojen, Venäjän, Yhdysvaltojen, Ranskan, Saksan, Espanjan, kaikkien näiden tärkeiden maiden historian ja nykypäivän tulisi kirjoitetuksi, vaikka sitä eivät ne kansat itse tekisikään. Suomalaisten historia ja nykypäivä ei tule kirjoitetuksi ilman suomalaisia kirjailijoita. Siksi suomalaisten kirjailijoiden suomalaisen kirjan tukeminen on aina isänmaan asiaa.